Teemu Siljus, tyttöjen valmennuspäällikkö. Siisteintä mun roolissa on päästä näkemään useamman ikäluokan kehitystä yhtä aikaa. Eli nyt tänä vuonna, kun mä pääsen enemmän vielä tuonne vanhempaan tyttöpäähän, niin tämän vuoden jälkeen mä uskallan sanoa, että mä tunnen 4 ikäluokkaa meidän seuran tytöistä erittäin hyvin. Rakkaudesta lajiin. Kyllä tämä tietysti paikka mä töissä on, niin on tässä sellaista lukkarirakkautta ja ei tätä, niin kuin, ei tätä jaksaisi tehdä tätä duunia, jos ei siellä niin kuin taustalla ole se vahva rakkaus lajiin, koska tämä yhden lajin työntekemistä, tämä nuorten valmentaminen. Siisteintä maailmassa, mä ajattelin, että mulla on maailman siistein duuni, mutta ihmistä. Mutta kun sitä ei hyväksytä, niin varmaan jääkiekkoa, vaikka mä en osaakaan jääkiekkoa, mutta mulla on vähän taustaa silti jääkiekosta. Varmaan sitten jääkiekkoa. Lyhyt vastaus on, että mut pyydettiin tähän hommaan. Vähän pidempi vastaus on se, että meidän toiminnanjohtaja Joni Ilmonen tarjosi tätä pestiä mulle, ja ei niinkään tämä pesti, vaan tämä kokonaisuus, tämmöinen valmennustiimiajattelu, mikä meillä on vahvasti voimassa, niin se oli mun mielestä jotain täysin poikkeavaa, mihin en ole aikaisemmin törmännyt, ja musta oli tosi makea tarttua tilaisuuteen ja päästä tekemään niin toisten päätoimisten valmentajien kanssa valmennustiimissä tätä työtä. Korppi. Kun se on viisas. Ylivoimaisesti paras ja samalla pahin muisto, muistaakseni vuoden 1995 Hesakappi finaali. Pelasin HJK:ssa, meillä oli Tahutsi vastaan matsi Olympiastadionilla, 12,500 katsojaa. Tosi makea peli, mutta otettiin turpaa 2-0, niin siinä on sekä paras että pahin samassa paketissa. Liverpool. Ajatusten luku. Jürgen Klopp. Libero ja vasenta pakkia. Vikalla minuutilla voittomaali aina. 500. Messi.